sorry, jos mä repeän. Okei, katsotaan, jos kohta pitää. Mun black sama tien kore, rohkaan lisää. Sisällinen teuvoilla, kun hakkaraisen teuvo. Parlamentti palaa, kansalaisen euro. Kotikaupungin hero, jos ne tietäis mistä asuu. Tää keuminen liikaa, maista jos mä vuonna palaa. Mut jos se auttaa, voi tulla halaa. Mut eka halaa, jos on tavareita jakaa. Varmillaan, jos ne koittaa häikyttää, väikyttää. Rääkittää, joita kukistyykää, vähän läikyttää. Peloina studiosta bileet tullut pysty päällä. Voit se tulla avaina, ne on sitten. Suhteessa siihen, kuinka järjettömän kovaa kansainvälisen tason kamaa tämä bändi tekee. Tämä tulee Tampereelta, tämä on tänään julkaistu biisi, Metal Core. Bändin nimi on Beyond Awareness, tässä studio on Viral Chemical. Aivan sairaa kova.
Thank you.
koska täällä on jonkun verrankin puitu tässä viime viikkoina ja Norjassa päädyttiin lähtiin tälle linjalle. Sitten saamassa enemmän rokotteita kuin muut alueet. Miten sitten tämä uusi tuominen perustelisi tätä Suomen järjestystä ja miten sitä olisi kokonaan? Tuominen käyttää tässä esimerkkinä kulkiosaatikunnan rokotetta, jota Suomessa kohdataan niitä alueille, joilla tätä tautia on eniten todettu. Suomessa kukaan huomakoisemme niin, että tästä on kohdataan alueet tai muilla alueilla kumpuihin kohdataan meidän sitten laajentaisesti enemmän näitä rokotevaatimuksia. Tietysti sitten, kun nämä viettävät kansalaiset on rokotettu. Tuominen kehottaa terveyden hyvinvointilaitosta tilannan kohdataan optimaalista tapaa ohjata rokotteet. Kuskuna sijoittaa alueen koronatilanteesta parasta aikaa ja tätä voi seurata viranomaisten tekemisen mukaan. Checkin jatkaa Euroopan koronakärjessä. Euroopan syvimpiin koronaihin tällä hetkellä puhuttavassa Checkissä kuitenkin tänään yli 11 000 uutta koronatartuntaa. Koko epidemian aikana koronatartunta on tullut kuolemien määrää lähentelee vajaa 16 000 asukkaan asemaa, mutta 3 000. Oi, arvoin tilanne siellä. Miten Checkissä rokotukset sitten etenevät? Sitähän pidetään tällaisena pandemian päivittämisen mittaan. No monethan asukkaat suhtautuvat koronarokotukseen hyvin epäillen. Siellä on Euroopan suhtautuminen rokotevastaisuus. Asiantuntijan mukaan merkittävänä syynä ovat rokotusten vaaralliset leviävät valeuutiset, joiden alkuperäinen on tullut Venäjältä. Ainoa rokote, jota nämä valeuutiset eivät kyseenalaista, on venäläinen Sputnik. Sattuko sopimusta? Tänään on monien odottama päivä, sillä uusi äitiyspakkaus on julkaistu. Kela kertoo, että uudessa äitiyspakkauksessa on 50 tuotetta valoperheelle ja tuotteiden vastuullisuutta on panostettu aiempaa enemmän. Osassa tuotteista on esimerkiksi käytetty kirjoitusmateriaalia. Pakkauksen valteille valitsi kuitenkin matkailuutta, on myös tärkeä vuosia luontotuoseja. No kyllä itse ainakin mä tätä päivää on ottanut kuin kuutta nousemaan. Musta tuntuu, että joka vuosi näistä uusista äitiyspakkauksen tuotteista on se joku keskustelu. Paras ehkä oli se tuotusvuosi. Oli jotenkin erittäin erikoinen ajatus ihmisten mielestä, että miksi siellä tarvii olla. Mikä se tänä vuonna on? No mä näkyy, se on se, että tässä on vähän vähemmän tuotteita kuin aiempina vuosina. Tässä ei ole esimerkiksi palunhaalia, vihkiä, eikä kiinni mittaria. Muutuksena on sitten kolmipaattelut, pisteltävä setti ja silikoninen ruokakauma. Kiitoksia näistä uutisista, Anni Saastamoinen.
Thank you.
Koskaan on hyvä aika varata itsesi näköinen matka e-bookersilta. On ne yövuorot joskus kova paikka. Muuten luistas, mut rytmipaisto laittaa kiviä reppuun. Sellainen vuorotyö murikka vatsassa, että otsaa pyyhkii. Mut päikkäreitä ennen tabletti Picorionia, niin illalla herää helpotukseen. Vapauta vatsasi. Picorion. Pikainen apu ummetukseen. Picorion 5 mg tabletti toiminnallisen ummetuksen lyhytaikaiseen hoitoon. Vaikuttava aine natriumdikosulfaatti. Yli viikon jatkuvassa käytössä alle 12-vuotiaille ja raskauden aikana vain lääkärin ohjeen mukaan. Ummetuksen pitkittyessä tulee syyt selvittää. Sopii imetyksen aikana. Tutustu huolellisesti pakkausselosteeseen. Picorion. Apteekissa. Jenkki, pieni pala hymyä. This month, we are going back to America. Oh, hell no, your majesty. I am King Jafar. You are the heir to the throne of Zamunda. Put your hands together! I said that, King of King's son from America. Is that to be for me in a minute? You sound like you're the first man I've been with. What did you just say? After 30 years, a king returns. It is so good to see you. Coming to America. Watch now on Prime Video. Freedom-rahoituksen kautta paremmat lainaehdot. Freedom-rahoitus.fi. Osana Smart.